Mikko Kivinen on aika hieno esiintyjä. Voin sanoa, että yksi parhaimpia suomalaisia koomikkoja. Melkoinen suosikki suominäyttelijöistä. Ihana Mikko! Loistava. Ihan loistava. Ei ollut minkäänlaisia odotuksia, mutta nauraa on saanut todella paljon. Tosi hyvä. Kyllä se on niinku one man show tai monologi hyvin omakohtainen. No kyllä mä käyn oman raadallisen elämäni läpi syntymästä lähtien tähän näihin päiviin. Ammatillisesti ja vähän muutenkin. Jarla tekee joo, sit mä oon sanonut, että tee semmoset niinku inhorealistiset, joka tosin kai luonnostaankin tulee meikäläisestä. Se on se, niin kuin se visuaalinen puoli tulee Jarlalta. Ehkä jotain omia valokuviakin siinä täytyy näyttää niin kuin vastapainoksi, että ei se, ne Jarlakuvat ei ihan pidä paikkaansa. Ei vitti paljastaa sen enempää. Kivinen tie.